Pääsen ehkä silleen, että tavallaan se, että ootko sä valmis seksiin, niin sillä on aika vähän tekemistä semmoista jotenkin asioiden kanssa, mitä siihen usein liitetään, niin kuin joku ikä tai muu. Tärkeintä on se, että on ensinnäkin itse sinut sen asian kanssa, että harrastaa seksiä, ja se, että pystyy puhumaan siitä sen tyypin kanssa avoimesti. Ja ettei ole semmoista, että en mä nyt ihan ehkä kehtaisi puhua suoraan tai mun kumppanin kanssa näistä seksistä, mutta silti mä haluaisin harrastaa sitä, niin se on mun mielestä ehkä semmoinen varoitusmerkki, milloin ei ole vielä valmis.